Mä voin tehdä tänne. Moikka! Meillä on tänään suunnitelmissa kuvata vähän joulukalenterimateriaalia. Eli tosiaan multa tulee joulukalenteri tänä vuonna. Ja mä oon kovasti nyt tehnyt töitä sen eteen tässä tämän viikon aikana. Ja ensi viikolla teen vielä paljon. Niin ei tuu sitten hoppu joulukuussa ja saan sen sitten todellakin tehtyä. Mulla alkoi pari viikkoa sitten semmonen Safkaa-sarja. Käykää tsekkaamassa, jos et ole vielä nähnyt ensimmäistä jaksoa. Ja joulukalenteriin tulee kans tätä Safkaa-sarjaa. Ja tänään me kuvataan yksi niistä jaksoista. Ja mä oonkin nyt lähdössä ihan just kauppaan ostaa vähän aineksia ja tarvikkeita tätä kuvaamista varten. Me oli tämmönen lastenohjelma katsomo Peti tässä näin. Ja pitäis nyt vähän raivailla tätä olkkaria. Ja tähän me tullaankin kohta sit kuvaamaan. Mä en tossa lasten kuule viittynyt sanoa, mutta meillä on tullut joululahja tonne pakettiautomaatti, joten mä käyn hakemassa sen samalla. Eli lasten joululahjoista on pari tilannut netin kautta ja nyt käyn sitten hakemassa ton yhden, mikä on tullut. Ja näin. Mun pitäisi jotenkin yrittää salakuljettaa se kotiin, kun mä en viittisi jättää sitä tänne autoonkaan, koska täällä on aika paljon jo pakkasta tai paljon, -7. Mutta ei ehkä viitti jättää kuitenkaan tänne jäätymään, et mä en tiedä. En tiedä, miten mä saan sen salakuljetettua kotiin, mutta katsotaan. Mä en ole ihan varma, mä oon 3 tilannut, joten mä en ihan tiedä, mikä se niistä on. Et jos ei se ole kauhean iso, niin ehkä mä pystyn piilottaa sen tuonne kauppakassien sekaan. No niin, nyt mulla on ostokset sitä joulukalenterin video varten ja nyt mä käyn sitten hakemaan sen paketin vielä. No niin, siellä se on. Aika iso. Mitenhän mä saankaan nyt tuusin? Tää on aina niin perus, silleen, että kyllä mä jaksan yksin kaiken. No, katsotaan. Okei, toi on sen kokoinen, että sitä ei todellakaan sniikata sisään missään kauppakassissa. No moi. Hei, tuo paketti on aika iso. Niin pystyisikö se nopea nappaa sitä ja piilottaa sen tai vaihtoehtoisesti hämää lapsia, kun mä tuun sisään? Okei. Mä oon autossa, mä lähden nyt tulee ylös. Mä se rupeaa sitä ottaa appia sinne, mä niin jää tuosta. Äiti laittaa sen lauta sinne. Ajattelin, että tänä vuonna olisi ihana tehdä joulukalenteri, eli joka ikinen päivä jouluun asti tulee siis uusi video. Eli tämä joulukalenteri tulee pitää sisällään erilaisia jouluisia My Day-päiviä, vähän haasteita, ruokajuttuja, tutoriaaleja, kaikkea tällaista kivaa ja mahdollisimman monipuolisesti. Eli muista siis katsoa joulukuussa joka ikinen aamu jouluun asti uusi luukku mun kanavalta. Joka päivä tulee uusi video jouluun asti. Me tultiin Islankaan nyt tänne metsään. Mä tarvitsin sellaista joulukalenterin tutoriaalia varten oksia ja me tultiin etsiä täältä. Täällä on vähän ollut pakkasta yöllä ja on tälläkin hetkellä, joten tää maa on vähän jäässä. Et katsotaan, minkälaisia oksia me löydetään täältä. Yritätkö? No kiitos avusta. Mä oon oikeesti just niitä ihmisiä, jotka ostaisi ihan oikeesti oksia kukkakaupasta, jos niitä olisi. Niin, se on vähän ongelma, että jos kaikki on jäässä, niin miten me saadaan ne sitten irti sieltä? Katsotaan. Semmoisia tosi kauniita oksia voisi ihan hyvin olla myynnissä kukkakaupoissa. Ehkä onkin jossain, mutta ei ollut niissä, mistä mä kävin etsimässä. Näissä on vähän se ongelma, että nämä on kans liian märkkiä. Siis jotenkin tämmöisiä kosteita ja no, katsotaan mitä me löydetään. Meillä oli viime vuonna tonttuovi, mutta se meni rikki, koska Isla halusi nähdä, että onko tonttu sen oven takana ja repi sen sitten aika väkivaltaisesti seinästä, niin se meni sitten siinä. Mutta nyt ostin vähän tämmöisen tukevamman ja tästä saa ihan oven auki. Tässä on tollaset pienet sarannat, niin ei tarvii sitten repiä yhtään mitään, kun siitä saa ihan oven auki ja voi kurkata, että siellä on vaan seinän takana. Mä ajattelin, että se voisi olla tosi ihanaa, että aina tän eteen tulisi sitten joulukalenterin uusi tämmöinen niin sanottu luukkulahja. Mutta te näette joulukalenterin ensimmäisestä luukusta sitten, että minkälainen joulukalenteri lapsille on tänä vuonna ja mitä se pitää sisällään. Ja tosiaan meidän joulunvietto näytti vuosi sitten täältä. Olisi kiva kuulla, että meinaatteko te katsoa mun joulukalenteria. Kommentoi tuohon alas. Mut me lähdetään mun kaverin lapsen synttäreille nytten ja me ollaan siellä iltaan asti, joten kuvaaminen loppuu tähän, sillä mä aloitan sitten videon editoinnin heti kun mä vaan pääsen. Joten palaillaan myöhemmin. Moi moi!
Piti olla 24H pahvilaatikossa. Kuka tekee tällaista? Vastataanko tuohon? Mun tulee pari mieleen, mutta ei samalla niitä spidella. Niin vapaaehtoisesti vai sun puolesta?